Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Tästä otetaan tällä kertaa taas tämmönen pieni unboxaus, sillä Valco, tämmönen audiokuulokefirma, pyysin heiltä, että mahtaisiko saada testiin heidän kuulokkeita. Ja hän lähetti sitten tämmösen paketin meikäläiselle. Ja mä ajattelin, että otetaan nyt unboxausta vähän ja katsotaan millaiset kuulokkeet on, ja testivideo tulee kanavalle sitten myöhemmin, kun on päästy vähän testailemaan millaiset laitteet nämä on. Mutta otetaan tähän tämmönen pieni unboxaus. Mä teipit tosta otin jo auki äsken, jotta mä saan tän helpommin. Ai jumis. Noin. Lähtihän se sieltä. Ja täältä. Jaha. Täällähän on pehmusteiden lisäksi täällä on mitäs täältä löytyy? Valkolippis. No niin, se onkin hyvä. Saa sopivasti lippikse. Voi mainostaa. Vähän on pieni meikäläisen jättipäähän. Otetaan uusi yritys. Oisko tossa? Ai, tää onkin itse aika hyvä lippis. Ei tarvinnut ihan kaikkein suurimmalla pistää. Tää vähän ehkä on vähän pieni, mutta mahtava. Lippis. Mikäs tää sitten on? Valco'n tohtori Rajaniemen perspirantti. Eli petrolli saapinhajuinen perspirantti tosimiehelle. Levitä kainaloihin, vältä silmiä ja muita ihmisiä. Eli tämmönen pieni deodorantti, eli Valcolla nämä on semmonenkin. Onpa tosi hyvän tuoksunen. Joo. Petrolli ja saappi. Eli tää on saap miehille selvästi. Ja petrollin tuoksunen. Ei nyt ehkä ihan ollut, mutta mahtavaa. Ja sitten löytyy, mitäs sieltä? Hei, täällä on vielä jotain. Täällä on täällä on suklaayllätys. Ja karkki. Hard to swallow pill. Tämmönen kovempi karkki ja Raimon suklaa yllätys. Raimon chocolate surprise. Pikkunen maitosuklaa yllätyksiä. Semmoset. Pitää pistää maistellen. Ja sitten löytyy itse kuulokkeet. Hienoa, että siinäkin on Valcon tarra mukana. Ja se mistä mä tykkään aina, kun on tämmönen jykevä laatikko, niin siellä on hyvä säilytellä sit kuulokkeita. Valco VMK25 Wireless ANC Headphones. Ja sitten siinä on model name, VMK25 chipsettiä, Bluetooth, ANC, amplifierit, stereo element, 45 milli, komposiitti, 32 ohmia, frequency, paino 300 grammaa, 2-3 tuntia, akun kesto, latauksen kesto. Kai se tarkoittaa yhden latingin kesto, vai en tiedä. No toivon mukaan kestää kauemman 2-3 tuntia, koska sille ei katso edes yhtä leffaa. Eli varmaan lataus kestää sen verran ja USB-C. Ei, tossa on battery life, eli 50 tuntia tai 45, jos puhelimella. Tukee Siriä ja Google Homea ja tässä on kaikki kaapelit ja niin poispäin. Ja active noise cancellation ja ethereal sound quality. Joo. Ja battery to last, eli kestää 45-50 tuntia ja on todella hyvät, näin sanoo hän. Otetaan lippis pois. Huomaatte, minkälaisella on vähän pikku soija päällä ja mulla on niin iso pää, että jää aina jäljet. Mutta katsotaan kuulokkeet, eli millaiset setit täältä sitten löytyykään.
Tämmöiset kuulokkeet ja kaikki lisähärpäkkeet. Katsotaan mitä löytyy. Otetaan ensin kuulokkeet tosta pois. Kuulokkeet pois. Saadaan ne. Se taittuu nätisti. Ja varmaan vähän pidemmällä säätää meikäläisen jätti päähän. Okei. Tää noise cancellationi ainakin on aika kovan luokan. Ei kuulu varmasti hirveästi mitään ylimääräistä. Ja niissä lukee kans tuolla valko. Otetaan sitä hiukan pois, niin kuullaankin jotain. Täältä löytyy tämmönen pikku johdonpää, tämmönen saa plugit tökättyä. Voi kuunnella. Ja sitten täällä vetoketjun takaa löytyy lisää. Siinä on for dummies, eli käyttöohjeet tyhmille, mutta kuka nyt käyttöohjeita kaipaa? Täällä nyt on kaiken näköistä turhaa. Sitten löytyy toi perus 3,5 milli audiopiuha ja sitten löytyy USB-latausjohto. Onneksi latausjohtajakin on hyrymykkä. No niin, eli tämmönen pikku unboxailu, eli ei muuta kuin sitten testailemaan laitteita ja syömään suklaata, karkkia. Perus hyvä. Maitosuklaa toimittaa aina. Tämähän oli se hard to swallow pill, eli vaikea nieltävä pilleri. Keltainen. Näyttää vähän. Oho. Meni heti puraseksi. Tää on pikku. Joo, sieltä tuli. Kun on tommonen ärhäkkyys. Tulee mieleen jonkunnäköinen ufokarkki tai jonkunnäköinen tommonen turkinpippuri. Ei se perusmalli, vaan joku eri malli. Tää lähtee testiin ja katsotaan miten soiva vehi on. Ja totta kai tää on leffakanava, niin ennen kaikkea aina millaista on katsella leffoja ja sarjoja näillä laitteilla tai näillä kuulokkeilla. Ja varmaan tähän soijaan niin vedetään pikkusen perspirantit vielä. Saadaan parempi tuoksu ja haise niin hielle. Hei, tämmönen video tällä kertaa. Pistä peukkuun, jos tykkäsit. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle. Leffaulu-kanavan jäseneksi voi liittyä. Sillä tavalla tuet aina kanavaa ja näet videoita ennakkoon. Tämänkin olet varmaan nähnyt aikaisemmin, kun olet kanavan jäsen. Ja nyt myös koodilla LEFFAHULLU saat 10% alennuksen Kulttileffakaupasta. Eli kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy kulttileffoja aimo-annos. Eli semmoisia vähän legendaarisia leffoja, mistä on tullut kulttiklassikoita, niin löytyy Kulttileffakaupasta. Siellä on DVDtä, Blu-rayta. Osassa ei välttämättä ole suomenkielisiä tekstityksiä, ne on tuontiversioita, mutta ne on kuitenkin kaikki tämän Eurooppa eli B-alueen tai kakkosalueen julkaisuja. Kannattaa käydä katsastamassa ja tosiaan koodilla LEFFAHULLU yhteen kirjoitettuna ja isolla saat 10% alennusta sitten loppusummasta. Eli kannattaa käydä tilailemassa itselleen kulttileffoja
Kulttileffakauppaan kanssa tehdään myös kaikennäköistä muuta kivaa lähiaikoina. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.